Joo, eli taloyhtiössä oli ollut useita tässä vuosien varrella jo ja nyt viime aikoina niin vesivahinkoja, eli käyttövesiputkistoissa oli ollut pistesyöpymiä ja sitten sen johdosta päätettiin, että koko taloyhtiön kaikki putket saneerataan. Miten sujuvasti tuo remontti sujui? No, mielestäni oikein sujuvasti, että asiat tapahtui sillä lailla, kun oli suunniteltu ja miten oli sovittu ja aikataulu piti. No entä sitten käytännössä, tarvittiinko lähteä evakkoon? Ei tarvinnut, eli toki sitä tuli nyt sitten pieniä vesikatkoksia ja muutaman tunnin häiriöitä ja tietysti aina, oliko se muutaman päivän per huoneisto, oli sitten tietenkin remonttimiehet touhuamassa, mutta kaikki saivat asua kuitenkin huoneistoissa. Jäikö tämä viimeiseksi remontiksi? No todennäköisesti ei ole jäänyt, että ihan on jo tässä tarjous niin kuin neuvotteluja, tai ei neuvotteluja käynnissä, mutta että on tulossa mulla muihin yhtiöihin saneerauksia tai korjauksia ja kyllä varmaan Vesnomilta myös pyydetään tarjoukset. Remontti on nyt valmis, eli Asunto Oy Haavantie sai Vesnomilta uudet pintavetoputket, mutta kun mentiin tuonne sisälle, niin putkiapa ei juuri pinnoissa näkynytkään. Ei, meillä suurin osa putkista on koteloitu sillä tavalla, että ne on hyvin siistin näköisiä sisältä ja eipä ne siellä koteloiden sisälläkään kovin huonon näköisiä ollut sitten asennuksen jälkeen, että kaikki hyvin. Tuolla lämmönjakohuoneessa näkyy vaan se lähtö, mistä tuo valkoinen komposiittiputki lähtee tänne asuntoja sitten kiertämään. Tässä on 18 asuntoa. Kuinka joutuisa tuo koko remontti oli? Remontin aikataulu arvelutti kaiken kaikkiaan, kun lähdettiin tähän, koska aika on tietysti aina kortilla ja mitä pitempään tämmöinen remontti venyy, niin sitä enemmän sitten ongelmia ja erinäköisiä kahnauksia tulee. Puhuttiin 5 viikosta, kun remontti aloitettiin ja siinä 5 viikossa niin putkistot oli vaihdettu. Itse tai kaiken kaikkiaan sitten tähän remonttiin meni pikkusen pidempään, mutta siihen sisältyy myös patteriventtiilien vaihto, josta ei alun perin ollut sovittu sitten. Asukkaan kannalta sujuuko kaikki helposti? Niin paljon kuin minä tässä seurasin, niin kitkattomasti meni. Meillä oli sikäli hyvä, että me kesäloman aikana, eli heinäkuun aikana, pyrittiin tekemään niin paljon kuin mahdollista ja silloin ainakin osalla ihmisistä oli mahdollisuus olla pois asunnosta, mutta hyvin paljon ihmisiä oli myös paikalla koko ajan ja ainakin niiden keskustelujen pohjalta, mitä minä olen käynyt, niin ei ole mitään suurempaa kitkaa remontin aikana ilmennyt. Niin tässä alun perin tarve ilmeni siinä vaiheessa, kun alkoi tulla noita ikääntymisistä johtuvia putkivuotoja. Kyllä, asunto-osakeyhtiö on 30-vuotias, tuli tänä kesänä 30 vuotta täyteen ja ilmeisesti silloin 80-luvun alussa niin se materiaali, mitä näissä putkissa on käytetty, on semmoista, että sen elinikä on se 30 vuotta ja nyt oli tarve sitten lähteä uusimaan putkistot. Mitä tapahtui vanhoille putkille? Jätettiinkö ne sinne rakenteisiin? Urakkasopimuksessa sovittiin, että Vesnom vie pois vanhat putket ja kaikki muutenkin materiaalit, mitä tässä jää sitten yli ja näin tapahtui.